Roubille. Terve. Terve, terve. Töölöön. Hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos samoin. Täällä ollaan Töölössä, joo. Oletteko Töölön torilla? Kyllä, tai siis joo, ollaan tekä minä, että Heikki on tuolla sopimassa joistain hommista tällä hetkellä. Mä oon tässä vähän itse asiassa Töölön torin ulkopuolella tässä tämmöisellä kävelytiellä. Pitäisiköhän meidän laittaa porukalle, jos porukka haluaisi vaikka nähdä vähän sen vähän, että mitä tuolla tapahtuu, niin käännetäänkö vähän, jos mä taan käännettyä kameraa tuonne toiselle puolelle. Noin. Katsotaan tuosta tonne. Paina sieltä alhaalta vaikka sitä, että Ville näkyisi isompana tämä mun kuva. Se on siinä toinen oikealla muistaakseni on se systeemi. Näkyykö nyt paremmin? Nyt näkyy vähän isompana, mutta siellä mun mielestä toinen oikealla on semmoinen, missä näkyy sun kuva sitten pienenä siellä alhaalla ja mun kuva sitten ison. Olisiko näin? Ei. Ei. Joku täällä räpsii ainakin valokuvia. Katsotaan, pystyks mä tosta. Noin, tähän. En osaa nyt sanoa, mitenköhän se nyt saisi. Kokeillaan tätä tekniikan säätöä. Tekniikan säätöä. Onneksi me ei vielä aloitella niin sinänsä kiirutta, mutta tästä nyt näkyy porukka, näkyy striimillä. Näkyykö porukalla hyvin siellä? Voi kommentoida, että näkyykö striimillä kivasti väri porukkaa. Täällä poliisit ovat sopimassa asioista järjestäjien kanssa tuolla, joo. Nyt kun sait tämän toisinpäin, siirrepäs mun kuva siihen sun kuvan tilalle. Otat sitä mun kuvasta kiinni ja vedät sen siihen sun kuvan tilalle. No niin. Paljon kivempi näin päin. Mä oon niin itsekäs ihminen, että mä haluan näkyä itse isommassa kuvassa kuin sinne. No se on tässä tapauksessa ihan hyvin perusteltua kyllä. Siinä on hieno joulukuusi. Siellä on näköistä joulusta ja talvista näyttää olevan siellä etelärannikollakin. Joo, siis täällä on huomattavasti esimerkiksi joulusempaa ja talvisempaa kuin esimerkiksi Tampereella, mistä lähdettiin tänään. Niin joo. Huomattavasti täällä talvisempaa, kyllä. Voi vitsi, onneksi minäkin pääsen Helsinkiin käymään kohta. Tulee sellainen nostalginen koti-ikävä vanhaan kotikaupunkiin, katsoa kuvia. Ymmärrän, kyllä. Tässä. Noin. No tämän näköistä täällä nyt on. Mm-hmm. Ei viitin mennä tuonne poliisin lähelle kuvailemaan, ettei ne tule pahaa mieleen. No niin, puhu vaan Ville vähän jotain, niin kuuluu tänne päin, jos tarviiko me nostaa volyymiä. Joo, pikkusen pistää pienemmälle. No, nyt on varmaan hyvä. Mutta on täällä aika hyvä väkeä. Ja aika paljon otetaan valokuvia koko ajan, joku jossain napsii salamalla kuvia täällä. Ja siellä ehtii vielä tulla puolen tunnin aikana, tai vajaan puolen tunnin aikana varmaan vielä lisääkin porukkaa sinne. Kyllä, varmasti. Ottakaa vaan, muistakaa kaikki tilata kanava ja tykätä videosta ja tosiaan näin päin pois. Joo, tämä on vähän tällaista tekniikan harjoittelua nyt itsellekin, kun ei ole viime aikoina kauheasti tullut säädettyä näitä. Niin onko tämä ilmeisesti näkyy ihan nyt, niin kuin pitääkin meikäläinenkin näkyy tässä ihan lähetyksessä. Hienosti tämä. Hyvin on väkeä. Täällä on no, vähän isommillakin kameroilla on täällä touhuamassa, mutta mä veikkaan, että on sen verran ison näköinen kamera, että ne huolehtii Ylelle tai jonnekin muualle tuotetta, niin ne varmaan katsoo ensin, että mitä näytetään. Me näytetään kaikki. Mm-hmm. Heikkikin tuli tähän vielä. Miltä se Heikki nyt näyttää? No, yleensä näyttää. Sää on, että on ollut huonompiakin säitä, että ihan kyllä täällä tullaan toimeen. Pyhä muumi sanoi, että yllättävän vähän siis porukkaa. No joo, mutta täytyy nyt muistaa, että tässä on 25 minuuttia ennen kuin tapahtuma alkaa, niin ei nyt hätäillä. Että esimerkiksi VVD-kutosessa, mitä mä olin kanssa striimaamassa, niin ei siellä ollut 10 minuuttia ennen tapahtuman alkoi oikeastaan ketään vielä. Sitten siellä oli kumminkin 1000 ihmistä lähes tulkoon paikalla sitten, kun tapahtuma alkoi, että ei tämä 25 minuuttia ennen tapahtumaa nyt tarvita vielä mitään. Mm. Joo, se on ollut sama kuvio, että tulee aika viime tingassa. Niin.
porukka on aika sopivasti tulee porukka paikalle. Onko kello on nyt? Ei. Et, kello on siis 5:05. Joo. Eli tässä on vielä 25 minuuttia siinä, että alkaa siellä porukka tekee lumiukkoa tuolla. Siinä kävi poliisit vähän jututtamassa tai on vieläkin jututtamassa siellä. Että... Joo, ihan just niin näitä järjestelyasioita, että ei, oltu, ei siinä mielessä oltu negatiivista myös poliisin tuttuja. Poliisit tuttuja, kyllä. Siellä on pehmeässä kunnossa, että niin. Lähtekää. Lähtekää kotiin päin. Pois, että ette voi osallistua kulkuun, se ei näin tarvinnut. Niin. Kyllähän täällä väkeä on, ja siinä on joku valokuva, ja otetaan hänestäkin vähän kuvaa, että tiedetään sitten, kuka kuvaa siitä. Noin, vähän kuvaa valokuvaa tästä, ettei täällä julkisessa tilaisuuksissa voida niin sanotusti olla näkymättömissä. Odinit häädettiin kulkuesta, koska tunnukset, joku kaapannut kulkuen. Siis eikö se nyt ollut aika selkeää, että tunnuksia ei saa olla? Että siis... Jos et sä osaa niin yksinkertaista sääntöä noudattaa, niin silloin se ehkä on näin, että se häädetään pois. Se on ihan positiivinen ajatus, että jos ei osaa noudattaa tuommoista pientäkään sääntöä, niin sitä täytyy ehkä pitää pihalle. Ei voi mitään. Se on valitettavaa ja tosiasia näin. Mutta pikkuhiljaa tänne varmaan väki rupeaa kerääntyy. Me tultiin tosiaan Heikin ja Seikun kanssa. Tultiin tänne tänään tänne Helsinkiin Tampereelta, että napattiin Seikkukin messiin Tampereelta ja silloin oli ihan lepposa matka. Voin kertoa, että puhuimme politiikkaa. Varmaan vähän muutakin. No puhuttiin vähän muutakin, mutta politiikkaakin kyllä. Joo. Aikamoista niin kuin vähän paljon. Mitäs onko siellä herännyt Villellä mitään ajatuksia? No ei tässä nyt oikeastaan mitään ihmeempää ajatusta. Nyt on tänä vuonna pikkusen ehkä... Tämä itsenäisyys on vähän korostuneempi vielä, kun se on täällä Euroopassakin nyt sota, niin se tulee meilläkin mieleen, että se ei ole itsestään selvää niin kuin myöskään tuossa mielessä. Muutenkaan meidän itsenäisyys... Niin, mitä? Anteeksi. Muutenkaan meidän itsenäisyys on ihan itsestään selvää, kun EU koittaa sitä koko ajan viedä ja koko ajan päätökset on semmoisia ja tämmöisiä, niin tämä niin kuin positiivista, että oikeasti ihmiset on edes kansallismielisiä vähän sen edes yhtenä päivänä vuodessa, niin sekin on jo positiivista. Joo, se itsenäisyys tosiaan siitä tavallaan se on joka vuosi taistelua, pientä taistelua sen puolesta kouluissa ja viranomaisten tekemissä päätöksissä ja kouluissa ja kaduilla ja virastoissa ja niin edelleen. Kyllä, juuri. Harvemmin se mitään sellaista suurta räiskyvää sodankäyntiä, mutta nyt sekin on tullut taas takaisin Eurooppaan. Onneksi ei ole kovin useasti sodankäyntiä, se olisi kamala ajatus. Se on ylipäätään kamalaitusta, kun sota hommat. Sota on hirvittävä tragedia aina. Mutta niin, on vaan aina tullut sitten, että ajattelee koskaan sotaan. Kyllä se sitten jonkun vuosikymmenen jälkeen sitten on kuitenkin tullut. Aina ilmaantuu lopulta kuitenkin. Näinhän se vähän on. Mutta joo. Onhan täällä porukkaa. Poliiseita rupeaa pyöriin vähän ympärillä tuossa. Tuolla kulmalla näkyy yksi poliisiauto, tuossa eli toinen äsken, ja tuolla vähän joka puolella on poliisia siellä ja poliisia täällä. Toisaalta ihan hyvä, koska mä uskoisin siihen, että poliisia täällä tarvitaan ihan puhtaasti vappupallojengin takia. Et vappujuhlijat on kyllä paikalla varmaan tänäänkin vappuilemassa. Joo, hyvä, että sitten muistavat itsenäispäivää omalla tavallaan, mutta se tapa ei ole ehkä paras mahdollinen, mutta pääasia, että muistavat itsenäispäivää. Hekin muistaa, että itsenäisyyspäivä on olemassa. Toki tietysti ajatusmaailma se on tuokin tietysti. Niin, että tavallaan niin kun me ollaan omalla esimerkillä tämä 612 kulkujen väki niin kun on saanut ihmiset innostumaan myöskin siellä vasemmalla äärilaidalla muistamaan itsenäisyyspäivää. Tämä pitää jonkinlaista antaa. Tämä tulee ihan hyvin porukkaa nyt tänne paikalle. Hyvä määrä tulee porukkaa kulkuessa. Se rupeaa väkeä tulee. Joo. Tänäkään vuonna riekki se ei ota soihtua, kuten ei viimeksikään, kun se viimeksi oli kamera, millä kuvattiin talta ja leikattiin kotona, nyt vedetään sitten suorana tällä kertaa. Joo, katsojille vaan tiedoksi, että kannattaa niin itse kunkin siellä harkita sitä, että tulee tänne paikan päälle kulkueessa. Se on vaara, että tässä tulee tällainen lauantaitanssi-ilmiö, että jäädään sinne nojatuoli kansallismieliseksi, että itsenäisyyspäivää muistetaan vähän niin kuin, että katsellaan lauantaitanssi. No niin.
Hienoa. Kyllä päätin tässä keltaliiviksi ryhtyä. Pääkaupungissa niin. Kun asuu, niin siinä on kyllä etunsa, että voi käydä tepastelemassa ympäriinsä. Täällä on. Väkivaa lisääntyy koko ajan ja salamavallat vilkkuu. Mikä olisi parasta? Torilla riitellä pyörin välineen. On ja sitten tunnustaa. Lähtökohtana on se, että pidetään oman joukkoon. Lovosaariin ja perällä. Eli ei huutetatte, että ei huutenua omista riveistä laittaa sieltä provosoitaisiin. Tämmöistä niin yleensä kulkua sisäistä järjestelmää. Poliisi huolehtii siitä, että vie kimppu. Teo-hommaa niin kuin tavallaan pitää sisäisesti. Ja ruvettiin pitää olla järkkäreille pientä opastusta, niin ajattelin, että siirrytään vähän sivummalle, vaikka en tiedä, okay, niin olisi voinut kuulla teillekin, että mitä siellä puhutaan. Muistakaa kaikki tilata kanavaa ja tykätä videosta. Saadaan jakoja lisää, eikö niin? Otetaanko Ville tässä vaiheessa, kun ennen kuin kulkue lähtee, tässä on parikymmentä minuuttia aikaa, niin otetaanko Ville semmoinen hetki, että jos joku haluaa tulla sanoa jotain Suomen itsenäisyydeksi, niin laitetaan linkkiä vähän aikaa jakoon ja annetaan ihmisten tulla, vai mitä sä oot miettinyt? Joo. Mistäs mä painelen täällä nyt sitten? Siellä alhaalla oli invite ja sieltä sitten copy link ja sitten vaan kommentoit sen tonne. Vähän miten tämä homma nimenomaan pani tuossa. Pano vähän potkuu sen, niin ja kokonaan kuvaan tuon. Polkupyörävalolla vähän valaistusta. Niin, että näkyy. Kyllä, se näkyy siellä ihan hyvin väkeä. Ihan tosi hyvä valo. Kyllä. Ja se on tärkeä, että se on pitkät, nyt on lyhkäiset päällä. Niin. Ja nyt on pitkät. Joo. Tämä on tosi hyvä. Kyllä, kyllä siellä väkeä on liikenteessä. Niin. Kiitoksia ja hyvää itsenäisyys päivää. Samoin kiitos. Mikä valo se oli? Täällä oli, joku halusi näyttää meille polkupyörän valoonsa. Kun on hyvät valot polkupyörässä, niin joku halusi näyttää. Niin otettiin sitä toki tietysti ihminen messiin ja annettiin hänen näyttää, koska eihän meidän tarkoitus ole kiusata ketään. Aika kirkkaalta näyttää, ei ollut mikä tahansa dynaamo. Ei ollut dynaamovalo, joo, enää. Ja paikallaan pysy ja pelittiin koko. Täällä on muita. Niin paljon kommunistien kanssa. Tämä on kuitenkin huomioon, että kuinka paljon kommunistit on vuosien saatossa ihmisiä nirhannut. Kuitenkin Holodomor. Ja silti meillä löytyy tämmöisiä sankareita, jotka kieltää se tapahtuneet. Mutta se on sitä parempaa. Ei ole se vika sen kautta. Hello, moro. Mille kanavalle menee? Mikä kanava? Niin, Suomen suuntakanavalla on mennyt. Mikä kanava te olette? Miss Veen kanavalle? Ei ole ollut. Meillä menee Suomen suuntakanavalle ja Miss Veen kanavalta tulee myös striimin. Sitäkin voi käydä katsomassa, jos haluaa. Suomen suunnallekin terveisiä kaikille. Kiitos. Isänmaallisia ja muille kansallisille. Sitten joku tervetyyppi. Meisille. Täällä tietenkin se sanaa, mutta se on se politiikka. Pidetään lippu korkealla. Palloilemassa, mutta tulee tähän sitten. Siellä oli muitakin striimaajia vähän sen. Mutta tosiaan Ville laittoi tuonne linkkiä tuonne keskusteluun, jos joku haluaa tulla toivottaa hyvää itsenäisyyspäivää tai jotain muuta vastaavaa nopeahkosti tähän striimille, niin nyt se on mahdollista tulla poikkeamaan. Joo. Hyvin, katsojamäärä lisääntyy. Nousee.
No en mä tiedä, onko se tota... Antaa kanavien, kaikkien kanavien tehdä niin kuin ne haluaa. Sehän on hyvä, että on paljon kanavia, jotka tekee. Asa se Ollikin ilmaantu tänne. Entinen PS-nuori, se on Keski-Suomesta. Mites Heikki, nyt homma lähti käyntiin, kun kävit vähän jutulla. Peukkuja lisää, joo, siinä virkavaltakin on paikalla taas. Suojaamassa todennäköisesti vähän niin kuin meitä enemmänkin kuin vastapuolta. Siinä mielessä Niko... varmaan niin... Niin mitä, Ville? Niko tai Heikki, ehdittekö sitten käydä tuolla Helsingissä muualla tullessa tänne, niin vielä vilkaiseen paikkoja tänään? No ei me ole... Tuossa... Käytiin PUB99, me nyt käytiin. Joo. Juomassa yhdet oluet. Mutta ei me muuten käyty missään, että perinteisesti kun Niko oli kuskina, niin lähdettiin ajoissa tänne paikan päälle. Joo, kyllä. Heikikin... Mutta ihan tota, sano vaan. Tämä on ihan sopiva aikataulu, että tavallaan tämä meni oikein. Ehkä te joille ei luki, olettekin väärässä sen aikataulun. Joo, kyllä. Sulla on sitten vastapaino, se ylimääräinen aisti on kertonut, että nyt on oikea aika. Niin, keritään käydä ottaa yksi rauhoittava ölöppönen tuossa ja valmistautuu. Tota. Anna vaan hei tota, väliaikatietoja Ruotsista. Tuu vaikka Arska liveen kertoon tai sitten sinne kommentteihin, niin toi voi Ville sitten vaikka lukea niitä tai jos siellä on jotain. Ja meilläkin on kyllä sitten tota, varavirtaa on mukana, jos rupeaa akut loppuun, että varmaan pystytään niin kuin jatkaa liveä kyllä. Toki siellä tulee pieni tauko sitten, mutta onneksi meillä on Ville, joka vetää sitten liven senkin aikaa pystyssä, vaikka tota, riekkiksellä katkeisi. Mutta siis olisi täällä muitakin striimaajia kuin vaan me ja Miss V, vai mitä toi porukka tuossa höpisee? Että kertokaa nyt, jos täällä on muitakin kanavia paikalla. Niin voidaan katsoa, käydä maristumisessa. Joo, niin kello, sä puhut pelistä. Joo, totta kai, Arska. Totta kai pitää Tapparan pelistä kertoa väliaikatietoja sitten. On täällä vähän striimaajia ja muitakin. Siinäkin menee joku striimaaja. On se hyvä, että on striimaajia paikalla. Vielä täällä striimaamista. Mutta ihan kivasti on. Mutta nyt rupeaa näyttää vähän enemmän sitä, että täällä on porukkaa, kun alkuun joku sanoi, että ei ole ketään paikalla. Niin... Silmin nähden näkyy lisääntyvän, että kyllä 10 minuutissa on tullut selvästi. Hei, Teemu suoraan. Joo, missä se on? Missä on Teemu? Osa tuolla päin sitten, koska siellä on puhe pidetään varmaan tuolta. Sinne lähti Jenni. Mitä eroa on taustajoukoissa Helsingin natseja ja Ukrainan natseja operaatioilla? Ei välttämättä oikein mitään. Molemmat on saman rahan takana. Ei itse asiassa. Tämä on niin kuin hyvä aihe sille, että tässä on niin kuin mä näen, siinä on tällainen, että kun EU on imperiumi ja Venäjä on käytössä imperiumi, niin se on sillä tavalla, että tämä imperiumit kertoo, että he on patriootteja ja he niin kuin kansallisvaltioita, kansallisvaltioiden kannattajia, kansoja haluaa alistaa, niin he alistaa niin kuin natseja, tai puhutaan natseista. Niin, aina. Joo. Missä tahansa mennään tekemään hölmöksi, niin natsit on asialla ollut. Toi, niin kuin täällä kokoomuksen Kirsi Piha oli just valitellut sitä, että natsit kulkee täällä ikkunan alla, kulkee täällä näitä. Ihan samaan tapaan se Kirsi Piha niin kuin niitä natseja jahtaa kuin toi Putinkin. Että. Näinpä. Niillä on sellainen imperiumien natsijahtaus. Imperialistinen natsijahtauskampanja. Se on ihan totta. He on patriootteja. Niin. He ei ole kansallismielisiä, vaan patriootteja. Niin muista niin. Pieni vissi ero siinä touhussa. Joo, pitää olla riittävän iso, että pääsee. Haluatko... Se on imperiumi, joka voi niin kuin, silloin oikeus alistaa kansoja.
Haluaako porukka, että lähdetään kiertämään johonkin taas, että näkyy vähän paljon väkeä, vai onko jotain niin kuin toiveita siellä yleisössä, mitä pitäisi puuhata? Muutakin kuin riisua vaatteita, niitä ei ruveta tekemään täältä. Täällä on liian kylmä. Joo, tai onko Villellä jotain, että Ville haluaa, että käydään kiertelemässä? No, voittehan te vähän näyttää paikkoja haastatella, vaikka jos näette tuttuja tai... No niin. Tähän on striimille päästä, niin... No niin, nyt se olisi sinne päin. Innokkaita ihmisiä. Ensin kaatunut. Siinä oli Rottweilia vähän sen siinäkin. Tai jotain muuta koroketta. Ai ai ai. Täällä on sitten poliisisetä valmius täällä, näin on valtion edustajat sitten puuhaamassa tuolla. Ei mennä niitä kiusaa liian lähelle, ettei ne suutu meille. Päistä koskaan tuli. On täällä tietysti taas tutusti ja turvallisesti pingpong-mediakin on paikalla. Ihan hyvin. Kes. Täällä katsoja kysyy, että mikä on ollut osallistujamäärä viime vuosina suurin piirtein? En osaa kyllä yhtään sanoa. Mulla oli se käsitys, se on pikkusen pienempi välillä. Soitot on nyt varmaankin. Täällä päin, onkuu se vieressä. Olkaa hyvä, ottakaa itselleni yksi. Kaverillekin, älkää sytyttäkö, ennen kuin lähdetään marssille. Tänne tulee kyyntilöitä, mistä saa tulta ja kaverilta saa myös tulta. Kiitos. Hyvin on porukkaa, joo. Kyllä, täällä sähköä riittää Helsingin päässä. Eikö se Helsingissä ollut sähkökatkot vähän niin kuin testimielessä enemminkin kuin sen takia, että niitä oikeasti on tarve? Näin mä ymmärsin. Suomalaiset pukeutuvat niin tuntuu tummaa. Suomessa juhlava väri. Ohoi. On täällä jo Juneskin on kuvaamassa täällä. Jos joku haluaa mennä sinne katsoa, niin Junes on paikalla kyllä. Käsittääkseni joo. On täällä
Popula on paikalla. Ihan positiivista, että Popula on paikalla. Tämä on kuitenkin sellainen juttu, että tämmöisiä asioita pitää vaan niin kuin jonkun nähdä vaivaa järjestää ja jonkun pitää tulla, jotta saadaan jotain iloa johonkin suuntaan. Ei näistä muuten kukaan tiedä mitään. Ei ole ainoita striimaajia mekään täällä, yllätys sinänsä. En kyllä ehkä odottanut, että me oltaisiin oltu ainoita. No miltäs näyttää nyt, onko hyvin väkeä? Enemmän tietysti voisi olla, mutta sitten että näyttää tällä hetkellä. Aina tänne on tullut sitä vähän ajoissa, niin ja tori, niin kyllä tulee sieltä, niin tulee aika ilmestyä. Niin kuin tänään tultiin, tämä oli täysin tyhjä tori. Mm. Ei ollut ketään vielä siinä vaiheessa paikalla, nyt on vähän enemmän jo. Kyllä. Mihinkään mä seikkua hukaan. Seikkua ei ole näkynyt enää sen jälkeen, kun lähdettiin ravintelit. Joo. Jäikö ne sinne? Ehkä ne katsoo meidän lähetystä. Ajattelee, että siinä nauttii olutta ja katsoo meidän lähetystä. Niin siis, lauantai-tanssiperiaatteet. Niin, siis tekee samaa kuin kaikki tekin siellä, että katsoo meidän lähetystä ja nauttii olutta. Eikö niin? Niin. Näin se on. Nojatuoli kansallismielisyys. Se on uusi termi. Se on, täytyy lanseerata kyllä. Tervetuloa perinteiseen tiistai-lähetykseen, että kaikki nojatuoli kansalliset. Katsotaan Kottaraisen pöntöstä. Sitä ajattelin, että pitäisi olla niinku sellainen, joskus kun on homofoonu tässä puhuu, niin että voisi olla sellainen niinku pomma TV, että se ei niinku aina lähettä sitten lauantai-tanssit, eli kansallisista tapahtumia, niin siellä pitäisi olla sellainen tekstiviestikanava, jossa niinku huudettaisiin kannustuksia sitten marssitunkujen väelle siellä. Aki HP, mä veikkaan, että tästä porukasta ei oikein voi lähteä kysymään Helsingin ilman natseja porukalta yhtään mitään. Mä vähän veikkaan, että meidät pidetään erossa kyllä toisistamme sillain kohtuu tehokkaasti. Että jos mä lähden sykähtelemään täältä yhtäkkiä Helsingin ilman natseja suuntaan, niin mä löydän itseni putkasta tai jostain sen jälkeen. Joo. Että siinä mielessä valitettavasti ei voi Olisiko niin, että Putin nyt raihoittaa tätä Helsingin ilman natseja? Että erikoisoperaatio on kyseessä. Niin. Helsingin ilman natseja erikoisoperaatio, se voi hyvin olla, kyllä. Finlandia bez nazisma. Ja niin Villekin ääni kuuluu, hienoa. Strastuit. Joo, strastuit, kyllä. Kiitos tästä, kyllä täällä tehdään viikoittain työtä itsenäisen Suomen eteen. No hyvä, että teette. Olen äärimmäisen kiitollinen, että teette kaikki työtä sen eteen. Sitä mekin tehdään. Yritetään ainakin aika paljon hoitaa sitä hommaa, mutta on täällä mun mielestä vähemmän väkeä kuin silloin viimeksi, kun mä täällä olin, aika paljonkin vähemmän väkeä. Vielä, mutta toki tässä on vielä pari minuuttia aikaa, mutta kyllä tämä niin kohtapuoleen rupeaa aika valmiudessa tämä homma, että koska täällä pitäisi olla. Joo, näin se homma etenee. Olisi kello nyt. 2:30. Joo. Toki väkihän voi lisätä, kun tässä on alkuun, eikö tässä taas se puhe ja joo. Kyllä, että sinänsä niin kuin väki voi kyllä lisääntyä vielä sen jälkeen hyvinkin. Ja matkan varrellakin on tullut. Niin. Kyllä, mä ymmärrän sen, että tämä on aika hinnakas reissu lähteä tänne Helsinkiin. Aina tässä menee monta kymmentä euroa ihan hukkaan, kun joutuu saastuttamaan maapalloa hiilidioksidipäästöillä, kun päästelee ottomoottorilla kohti Helsinkiä. Mm-hmm. Mutta on täällä poliiseja, tehän kiitettävästi täällä torilla kiinni, ja paljonkohan on tuo matkan varrella sitten, todennäköisesti aika paljon. Ei, väkimäärä yllätti, sohdukkansa ei tarvita, kun heti. Joo. Sohdukkansa ei tarvita, niinkin se sana. Kuuluu. En mäkin kuullut hyvää, mutta mun mielestä sanoo, sohdukkansa ei tarvita, niin. Joo. Ei muista, kun kantaa Heikki soihtuu. Venäläinen agenttitanssipiiri. No niin, Heikki lähtee kasaamaan soihtua ja lähdetään me taas kiertelemään ja haahuilemaan ympäri aluetta ja katsotaan, löytyykö täältä populaatiosta.
Tee sitä. Täällä sitä väkeä on kyllä joku verran. Ollaan koitettu pysyä vähän täällä tota, niin sanotusti ulkokehällä. No. Nähdään sitten porukkaa. Angela Merkel. Ai, ai, ai. Mä oon saman näköinen. Kato tuon Angela Merkel, ja näyttää aika Hitlerillä. Mä oon tässä tehty. Jos olisi pitänyt kytkeä etäohjaus tähän kimpaan, niin pystyisi ottaa toi monopotti mukaan, niin pystyisi kuvaamaan vähän korkeammaltakin, mutta nyt joudutaan menemään tämmöiseltä. Sirppiliput pois, hyvältä kuulosta. Ei muuta kuin sirppien kanssa intoilemaan. Siitä se riemu ratkee. Ymmärrän kyllä, että niitäkin, jotka jää kotiin, että tämmöiset marssien koothan, osanottajamäärät, he ei ole mikään, minkäännäköinen indikaattori yhteiskunnan tilasta tai kansallismielisyyden tilasta, että no niin, hyvät ystävät, niitä ei valita koenasta. Isänmaa, että kuusi kansallista soittu, että mä oon Kristian Minna, juotan tämän tilaisuuden, ja tota... Muutamia ihan käytännön juttuja, mitkä on varmasti aiempina vuosina mukana ollut juttuja. Eli tämä tapahtuma järjestää 612 yhdistys, ja sen ainoa tarkoitus on kunnioittaa edellisten polvien työtä ja uhrauksia, ja tietenkin juhlistaa 105-vuotiaista Suomea. Noudattakaa kaikessa sekä poliisin että meidän omien suojakansalaisturvan aktiivien antamia ohjeita, niin kaikki sujuu hyvin. Olkaa vastuullisia soittujen kanssa, ja niitä soittuja voi hakea nyt, mutta älkää sytyttäkö niitä vielä. Älkää sytyttäkö niitä vielä, koska muuten ne kertee palaa loppuun tässä torilla ennen kuin puheet on pidetty. Vasta sen jälkeen, kun ollaan kohotettu kolminkertainen eläköhuuto isänmaalle, niin sitten hakemaan tulta soittuihin. Ja semmoinen muistutus myös, että tämä on poliittisesti sijoitumaton tapahtuma. Me ollaan täällä yhtenä joukkona. Jätetään omat tunnukset sinne takin alle, jos semmoisia on unohtunut mukaan. Meillä on tänään juhlapuhujana Suomen sitten väistyvä puhuja. Joku tunnist, positiivisesti. Ja hän pitää tämän vuoron jälkeen puheen, jonka jälkeen hän pitää tähän vielä hetkinään. Hän antaa ohjeet taustalla. Tässä nyt on muutenkin koko ajan. No niin, hyvää itsenäisyyspäivää suomalaiset. Olemme jälleen kokoontuneet juhlimaan tällä hetkellä 105 vuotta vanhaa tasavaltaamme ja vielä vanhempaa kansakuntaamme.
Tässä noin viikko sitten tuli kuluneeksi 23 vuotta talvisodan syttymisestä, mikä tässä maailmantilanteessa nostaa esiin yhteyksiä nykyisyyteen. Meidän niin suomalaisten vanha erivihollinen ryssä on tälläkin hetkellä haastanut eurooppalaisten kansakuntien itsenäisyyden sotilaallisella voimalla. Tässä tilanteessa meidän kaikkien on myös Suomessa pistettävä jokaisen kansalaisen panos maanpuolustuksen sekä kansallisen identiteetin ja itsenäisyyden suojelemiseksi. Maanpuolustus, mitä se meille tarkoittaa? Se ei ole aina niin yksinkertainen asia. Nyt kun Euroopassa soditaan, moni, joka ennen on ollut pasifisti tai vastustanut investointia puolustusvoimiin, on kääntänyt selkänsä. Mutta se ei voi kulkea näin. Me emme voi hetkellisesti vaihtaa mielipidettämme silloin, kun se meille sopii. Valtakunnan puolustus rakennetaan vuosikymmenten työllä. Muutaman vuoden leikkaukset voivat romuttaa puolustuskykymme. Meillä on joka hetki pidettävä mielessä se, että se itsenäisyys ja se kansakunta, mikä meillä on, ei ole itsestäänselvyys. Jos me alamme tuudittautumaan henkiseen elintasosairauteen, alamme purkamaan muureja, tekemään miekoista auroja, sillä hetkellä, kun kakka niin sanotusti osuu tuulettimeen, meillä ei ole aseita puolustautua vihollista vastaan. Tässä vaiheessa meidän kaikkien oltava henkisesti valmiita taisteluun, ei vain asein, vaan myös sanoin. Jokaisena hetkenä meidän kansakuntamme ainutlaatuisuutta ja sen oikeutta puolustaa itseään kiistetään. Jokaisen kansalaisen on tässä tilanteessa pidettävä yllä suomalaista identiteettiä, haastettava ne, jotka ovat valmiita myymään maansa, myymään identiteettinsä tai ajamaan sitä suojelevat talot alas. Jokaisen meistä on ylläpidettävä isänmaallisia arvoja, elettävä isänmaallisten hyveitten mukaan. Siinä tilanteessa, missä me luovumme niistä arvoista, mitkä ylläpitävät isänmaatamme, me olemme tuonomia. Tulevaisuudessa meidän on varmistettava se, että me emme vain pidä itsemme osalta yllä näitä asioita, vaan että ne siirtyvät myös sukupolvelta toiselle. Yhä useampi suomalainen lapsi omaksuu englanninkielisiä sanoja, omaksuu kaupallisia tai muuhun elämäntapaan liittyviä identiteettejä suomalaisen identiteetin sijaan. Meidän on haastettava tämä kehitys, luotava rautainen suomalainen identiteetti. Ainoastaan yhdessä, yhtenäisenä, me olemme vahvoja. Yhtenäinen kansakunta, joka siirtää perinteet ja taistelutaadon sukupolvelta toiselle, on sellainen kansakunta, jota ei voida lyödä hajalle. Sen ovat osoittaneet suomalaisten lisäksi muun muassa ukrainalaiset ja virolaiset. Huolimatta siitä, kuinka paljon sortotoimenpiteitä viholliset ovat näitä kansakuntia ja meidän kansakuntamme vastaan kohdistaneet, ne eivät ole murtuneet. Meidän on haastettava sekä idän tyrannit että meidän oman kulttuurimme marginalisoituminen kaupallisen kulttuurin paineessa. Se ei ole yksinkertaista, mutta vain kovalla työllä me voimme estää sen, että suomalainen kansakunta katoaa tältä planeetalta. Toivon, että jokainen teistä ottaa nämä sanat sydämeensä ja miettii, miten hän tästä eteenpäin suomalaisuutta ylläpitää. Ja muistakaa, että jos se päivä tulee, että naapuri tulee rajasta yli, niin meidän on huputettava se omaan vereensä. Eläköön ja kiitos!
Voitto! Kaksia tulee sekä idästä että lännestä. No niin, se oli väkevää puhetta. Ennen maailmanlaulua vielä ohje, mikä unohtui tuossa aluksi sanoa. Eli sitten kun saatte tulen soittuihin, niin kokoonnutaan kolmiriviin tuonne kolmijonoon, mikä sinun tuonne K-Marketin kulmalle. Sinne tulee Suomen lippu ja lippuairueet ja heidän peräänsä kolmeen jonoon hyvässä järjestyksessä. Kun edellä kulkee koko ajan poliisiauto, seuraatte sitä ja Suomen lippua ja lippuairueita, niin kaikki menee niin kuin pitääkin. Otetaan tähän kohtaan maamelaulu. Kaikki varmaan osaa sanat. Mä aloitan tää. Voi maamme tuo. Toi. Siinä tulee laulaa. Onkarit laa sanaa, sieltä tulee. Ei vaan ole tavaa kyllä. Ei ole tavaa. Kas päivää? Päivää. Seikukin löytyi täältä. Syyllistä epäillen kirjoittaa paikallislehti. Ja jatkaa. Pikku hiljaa tästä ruvetaan lähteä sitten. Sä sait tommosen kepin sieltä. Joo, mä luulen, että sulle mä en anna, sulla näköjään toinen keppi kädessä. Kyllä. Kyllä. Joo, ei nyt ei oteta näitä. Vai... Fiilis näyttää hyvältä. Väke on, sanoisinko, että ihan normaali määrä. Tähän arvio tarkoittaa sitä, että media sanoo, että meitä oli alle 1000 ja sitten oikeasti lasketaan 3000 videoita. Juuri näin. Meilläkin on täällä joku 130 ihmistä kattelemassa meidän toukuja täällä. Siitä se lähtee. Pikkuhiljaa heräilee. Siinä syttyy ensimmäinen soitti tässä meidän lähellä. Siitä se lähtee, siitä se lähtee. Siitä rupeaa tulemaan porukkaa soihtujen kanssa. Ai vitsi, kun on. Hyvä on huutettu. Mä Harri, oikein. Joo, Harri. No onneksi suurin osa porukasta ei paiku poiku tehnyt niin. Näkyy Ylen rahoitteisella medialla on aika. Mitä? Onko aika loppuja? En mä tiedä kyllä joo. No niin, nyt mä menin niin omaani aika pahasti kyllä. Mutta joo, Yle on maksanut meille tälle riittävästi tälle päivää tuota kanavalle aikaa, kyllä. Joo, menin omaa loppuspiikkiin yllättäen.
No ei se mitään, kun sä... Toki monet on nimeltänyt sen kommentin väärin, että sehän tarkoittaa, että me maksamme siitä Ylelle, että me saamme pitää sen tunnin viikossa. Joo, no mutta ei koida sitä nyt tässä sen enempää. Ihan positiivista. Aina hämmentävä, kun joku tunnistaa täällä tämmöisissä tapahtumissa. Varsinkin kun itse ei tunne ketään. Jaha, taas me tavataan. Taas me tavataan. Mihin tuon keppisukkasit? Mä laitoin sen tänne takin sisään, kun mä en vielä laittanut siihen tulia. No se olisikin ollut hyvä paikka, että sinä vaiheessa tuli. Joo, siis sillä ajatuksella, että kyllähän takki sillä lämpiää, mutta mä en ajatellut ottaa takkiin tässä hommassa. Tällä kertaa. Joo. Jos sitä vaikka tutustuu. Mitä hänet on astrologisesti tarkoittaa, mistä hän ei kerro minun mitään. Oi, oi. No, nyt rupeaa olemaan populaa. Mä kutsun sua mun nimen. Mä sanon sun sen nimen. Mitä miltä sait? Ja siellä oli aina tuommoinen. Oh, populaa liikkeelle. Pikkuhiljaa porukka siirtyy yleensä kulkueeseen. Pitäisikö tämä mennä tuonne kulkueeseen mukaan vai kuvata sivusta? Eikö toi nyt ole ihan päivän selvää, että tästä tule mitään katkitosta tänne neuvottelua niiden kanssa? Sehän nyt on päivän selvää, että ei sitä tule mitään, niiden kanssa ei neuvotella. Heidän ainoa tavoite on se, että he estää sen porukan kulkemisen siinä kohtaa, niin eikö se nyt ole päivän selvää? Ehkä me vetästään tästä tähän kylkeen mukaan, niin jos me päästä sinne mahdollisimman lähelle kärkeä sitten siinä vaiheessa. Näin. Joo, että tulee mielenkiintoista, niin se ei haittaa, vaikka me vähän tätä... Voi, no, mä täällä en aamu. Päästä kuultavaan kovaa näin.
Kyllähän tällä porukka ajaa ihmisiä kuvaamassa, ihmettelemme. Joka on toki aika positiivista. Ja poliisiakin vähän siellä täällä. Nyt tuntuisi vähän, että porukalla on vähän ikään kuin kiire johonkin. En tiedä miksi, mutta jostain syystä. Virkavalta on valvomassa toiminut, joka on toki positiivista. Täällä on kuvaajia. Taas tulee hyvä kuva. Humpuukin media-immeisiä liikenteessä täällä valitettavasti. Taikka on toisaalta ihan hyväkin, että ne on, mutta siinä on vähän tämmöinen pisempi pätkä, missä ei olla toistujen kanssa. Eikä mitään. Kuvaillaan vähän tapahtumaa, mitä tapahtuu. Sillä menee Suomen lippu hienosti kärissä. Positiivista vai mitä? Kasvojen peitto osasta. Pinoteille natseja, perheitä, kaikki sen vastaan. Pinoteille natseja. Mikä homma? Mikä homma? Oh, varmastikin. Leitmaituu, onko meillä pätkivä lähetyssäästö tuossa aikaisemmin kyseli. Silloin viittiin ottaa kantaa, kun kuunneltiin puhetta vissiin vai maamella oloa, mutta kuitenkin niin ajattelin, että pätkiikö meidän lähetys, jos pätkii, niin tiedetään sitten, että koitetaan parantaa tilannetta ensi vuoteen.
Niin on, mä oon ihan samaa mieltä, Katja. Mä olis voinut jättää pois, mutta veikkaanpa, että olisi tullut isompi härdelli siitä. Niin, ihmisoikeustarkkailija varmaan havaitsee ihmisoikeusrikkomuksia täällä. Hyvä, hyvä, että ei ole pätkinyt. Ei ole pätkiä. Minä tuosta muun porukan mukana poliisiauton viehestä. Saatte vähän sinivilikkuista vähästä. No en nyt halus jäädä siihen estää meidän hienoa. Niin. No ei se mitään. Muutaman bolitsai tulee tässä kohtaa tuohon häiriköimään meidän toinen pidettä. Olisi ehkä pitänyt mennä ajoradan puolelle, niin olisi nähty paremmin. Mutta ei maha mitään. Elämä on, elämä on. Nyt niitä on aika monta siinä jo pyörimässä. Toivottavasti niitä ei tänäänkään tarvitse. Mutta vahva pelko on, että sieltä saattaa jotain siihen suuntaan tulla, että voitaisiin vaikka tarvita. Toki taas kerran. Ja niin kuin huomaatte, niin on siinä populaa liikenteessä. Poliiseille on täälläkin taas ollut ehkä tarvetta, kukaanhan ei tiedä. Tuosta etupuolelta, kun kaverilla on pitempi jalka, niin hän pystyy kuvaamaan vähän. Oi, oi. Amnesty täällä tosiaan tarkkailee, että rikotaanko täällä ihmisoikeuksia nyt marssilla. Varmaankin veikkaisin. No varmaan katsoo vähän, täällä on paljon lapsiperheitä ja katsoo muuta, mutta täältä on sä joku tanssimaa. Mitä näin? Siinä joku kyselee jotain. Joka ikinen varmaan tietää itse, onko tämä nahtimarssi vai ei. Hän taitaa nyt ymmärtää vähän väärin tämän tilanteen taas, mutta ei se mitään. Tämmöistä se. Haluatko sanoa jotain tähän striimiin? Ja onko yhtä katsoja? Tämä on katsomassa, ne ei ole ketään, kun Lautasappaat kolisee, kyllä.
Ja muistakaa kaikki tilata kanava ja tykätä videosta ja niin päin pois. Mitä? Samat sana. Nimenomaan. Mille kanavalle sulla menee? Talo Livesti. Semmoiselle kanavalle menkää kaikki tilaamaan semmonenkin. Mikä mihin kanavalle sulla? Suomen suunt. No niin. Varmaan kuuluu hyvin. Sulla ei ole liian lyhkäinen varsin. Niin on, liian lyhyt on jo. Hankala tämänkin kanssa kulkee. Valitettavasti jo, mutta on muutenkin vähän teknisemmät laitteet kuin mulla. Niin. Joo, kun mulla on ruutu, sitten taas kun ylhäältä ei näe. Se on ihan totta. Sitten taas kun on ruutu, niin tarvii taas olla sähkö. Se on totta kyllä. Otetaanko tähän pieni stoppi ja katsotaan vähän porukkaa paljon, että tullaan. Tämä niin silmän kantamattomiin vaan porukka. Sieltä tulee meidän työn raskaan raatajakin, Heikki tulee sieltä. No onko Heikki homma mennyt rauhassa? Tää on. Ei ole ollut rähinöintiä yhtään, niin kuin ei tietysti kuulu näissä hommissa ollakaan. En tiedä, tuossa kommentoitiin, että siellä on vastamielenosoitus katkaissut kadun ja poliisi neuvottelee heitä siirtymään. Joo. Kommentoitiin tuolta, se saattaa olla, että siinä kohtaa voi olla pientä, mutta mulla on vähän semmoinen, että he ei ole neuvottelukuntoisia noin vastamielenosoitus, että kyllä yleensä näissä hommissa on ollut. Joo. Veikkaan, että he ei kauhean hevillä siirry kyllä. Ja kohta se selviää. Ei ole. Ja auto ei tarvittaisi yhtäkään ilman niitä. Ei tarvittaisi yhtäkään poliisiautoa edes. Me voitaisiin käydä ihan rauhassa nätisti tämä homma läpi tästä. Se on. Joo, ja sitten on Amnesty-ihmiset katselemassa, että onko tämä ihmisoikeuksien mukainen tapahtuma. Mutta ketään ei ole vielä pakotettu mukaan kävelemään. Niin. Niin. Päivää sankarit oikein. Tässä tänne. Ensin mainin sulle, ja nyt täällä on käynnissä 612 roikkukulkue, joka kokoaa yhteen kansallismielisiä, ja myös nämä äärioikeisto-kulkueen osallistujat on tähän kulkueeseen kehotettu osallistumaan.
Ylöspuolelta keskustasta on se, että aika rauhallista on, kaikki sujuu. Suurin piirtein hienosti, vaikka liikenne on hieman näiden kulkuvälin kohdalla poikkeustilassa. Runsaasta poliisia sinivaloja tanssii siellä päällä, mutta yleinen tunnelma tosiaan rauhallinen. Siitä pientä paskan puhumista teillekin tähän väliin, että pääsette kuuntelemaan, kuinka kyseessä on pyydetty äärioikeistoa mukaan ja bla bla bla. Ei varmasti ole taas pientä. Pieni semmoinen pieni välikevennys, Saipan puhumisosuus siihen sitten pikkuisen, koska se on aina positiivista ottaa vähän Saipaakin settiin, että saadaan viihdearvoa niin sanotut näihin lähetyksiin päästä. Joo, MTVn toimittaja se, ainakin mikrofonista päätellen. Ollaan tässä eduskuntatalo edessä tallustelemassa. Siinä isolla rahalla tehtiin paskaa tälle ihmiselle kerrottavaksi. Aina ihan positiivista tietysti sinänsä, että me maksetaan siitäkin tuotannosta. Vaikka se nyt ei ole puhtaasti yletuotanto, mutta mehän maksamme myös tälle yksityiselle puolelle siitä, että he tekevät tätä paskan puhumispropagandaa meille täällä ystävällisesti. Isolla rahalla. Annettaisiin vaikka Suomen suuntakanavalle se muutama miljoona vuodessa, niin saataisiin tehtyä laadukkaampaa sisältöä kuin mitä MTVn uutis. Oho, mennään kääntöllä. Oi nyt. Voi voi voi, kepin kanssa kulkenut henkilö kaatui tuonne. Ai voi voi. MTV3 oli. Joo, MTV3 oli siinä, me kävimme ottamassa Saipat talteen tänne Meitinkin kanavalle. Joo, MTV3 vuosibudjetti on 200 miljoonaa euroa, ja sitten tämä Alfa TV, joka lopetti, niin oli vain 2 miljoonan budjetti, eli Alfa TV pärjäsi prosentin budjetilla. Tai siis ei pärjätä. Tai ei pärjätä, niin. Tähän aikaan. Niin. Mutta Ylellä on sitten 3 kertaa isompi budjetti kuin MTV. Niin. Ja MTVn budjettakin kansa maksaa, koska nehän tämä on nykyään yksityistä tiedonvälitystukea, vai mikä sen nimi tänä päivänä onkaan. Niin. Miljoonien tukia nyt jossakin vaiheessa. Ehkä jossakin muodossa varmaan nytkin. Niin. Kyllä niin. Se CNN, joka on vähän niin kuin demokraattien uutiskanava. Että ei ole sekään ihan moraalista, kun on valtiota, että rupeaa tuollaista. Kirjaimellisesti valtio tukee oman propagandansa jatkamista, että joo. Näinhän se toimii. Että sellainen media Suomessa, että tämä on kyllä vapaa media. Tämä on media osalta tänne Pohjois-Koreaan. Aivan totta. Menee. Tuolla joku vesseli. Rupet. Meikäläisille tuolta kärjestä huutelemaan, että mene pois täältä suunnilleen, että näet natseja täällä ja muut. Kuvittelin vissiin, että valtamedia tekee tämmöisellä pienellä simpaalilla ja kännykällä lähetyksiä täältä, mutta ei nyt ihan vielä. Onko tämä se normireitti? Tuntuu kauhean pitkältä nyt. Tai sitten tämä on vain rankka tällään, kun on kamera kädessä. Aina maasta, että ne on, siellä on sitten keksimuutoksia tullut, ja ne on tullut niin näitä vasta mielenosoittajia sitten. Tai mielenosoittajia, tämähän ei ole mielenosoittajia. Niin. Otettavasti mieltä vastaan, niin. Ulkoista vastaan, joka ei osta mieltä. Joo. Mäkin voin kertoa kielipiteitä, että mä aina osaan tuota sulkea. Mä olen valvossa. Harmittavaa, että mä olen ulkoista, se olisi ideaali kielipiteistä. Meikäläinen taas ei. Mä vaan olen näyttämässä teille kaikille sohvakansallismielisille tätä kulkuetta.
Älkääkä nyt ottako ittenne taas tästä läpästä ihan hirveästi. Mutta meidän viimeksi sille vaikutti menevän joillain vähän hermoihin. Tai se mitään, joskus tämä ei näin käy, ei mahammi. Alkaa olla vähän lumihiutaleita, että suut nyt liian pienestä, pienä piikkiä. Näinpä, se on totta. Mutta ei se nyt, tämmöisen tämä on välillä tämä meidän maailman nykypäivä. Mutta on täällä tosiaan virkavallan edustaja on kyllä ihan kiitettävästi paikalla suojaamassa meidän tallustelua. Siinä oli paikallinen mibumbojen. Mulla rupeaa olemaan valitettavasti näyttö niin lumessa, että en näe enää teidän kommenteissa mitään selvää, niin ei pysty kommentoimaan, mutta ei se mitään, ei se aina selviydy. Muistakaa tosiaan tilata ja kanava ja tykätä videosta. Mä ihmisoikeuspuoli kävi siinä vähän kuvissa kanssa. Kaikki hyvin ihmisiä. Kyllä voi kaikille. Pikkuhiljaa soihdut porukalta loppumaan.
Niin. Saadaan taas vähän lisää tilli. Innokkaimmat soihdun sytyttäjät joutuu nyt jo lopetteleen soihtujen polttamista, kun soihdut rupeaa olemaan painun loppuun. Amnesty-sekoilu on käynnissä. Tarkkailevat täällä ihmisoikeuksia. Mutta kyllä täällä, katsokaa kun on vielä Helsingissäkin nähtävissä ryhdikästä kulkua lapsen kanssa. Kuten tuttua, poliisi joutuu vähän valvomaan toimenpiteitä. Aika hyvin on selvitty. Ei ole ollut apinakulkua, ei apinatouhuja vielä. Toivottavasti teilläkin on ollut kivaa siellä katselemassa ja chattailemassa ja homma pysynyt niin sanotusti hyvän asiallisessa linjassa. Kaksi nolla, voi, kylmää kyytiä tulee Tapparalle Röyten vierana, ei maa mitään, ei maa mitään. Nyt täytyisi Tappara herätä siellä sitten. Okay.
Ennen katsottiin 2 tuntia kättelyä itsenäisyyspäivänä, ja nyt katsellaan 2 tuntia sitä, kun ihmiset tallustelevat. Miettikääpä sitä. Ei ole päässyt pärinä rumpuryhmä vieläkään yllättämään. Aika positiivista. Pumpuukin pöhiöitä siinä taas. Täällä tulee vähän rattuvalliisiakin meitä vastaan. Tässä oli muuten ihan positiivista, kun käytin siellä saarissa, niin joku tarjosi mulle ne oluen, kun eihän mulla muuten rahapussi ihan auta. Vanha keino pummata, pummata olu. Vanha hyvä keino. Mm. Vaan porukkaa vaan tulee. Soihtuja vaan tulee. No mistäs niitä tulee? No niitä tulee sieltä kulman takkaa.
Täällä on harmaita vesijämpäreitä, sammuttakaa koihdut kunnolla ja laittakaa ne kentältä ja sinisen jämpärin kiväyteen. Kiitos. Soidut sammutetaan näihin neljään ämpäriin ja sitten tuo iso sinisen saaviin jämässä. Soidut sammutetaan näihin ämpäreihin ja sitten tuolla on iso saavi sinne jämät. Se on tuon jämät kannattu, niin iso saavi. Moi. Soidut sammuksiin näihin ämpäreihin ja iso saavi, sinne sitten ne jämät. Näihin laattoihin. Ei, kun on tuolla tämmöinen uusi saavi. Niin paljon, näyttäkää siististi, että kaikki mahtuu. Sitten kun ämpäri on tai saavi on täynnä, niin laittakaa sen jälkeen noihin laatikoihin, ei voi muuta. Tänne ei jätetä roskaa. Ja Ylen mukaan antipalo 1500 tai täällä 400, no ei kai sinä sitten mitään. Mutta kyllähän säkin tiedät, että miten tämä homma menee. Niin. Minäkö pannaan se porukalle? No niin. Hei, soidut sammuksiin näihin ämpäreihin. Laita. Tää on tällaista kahdella kädellä. Saatko? Selvä. Kun tuon mitiinkin tänne. Ei pitäisi kuuntelua. Okei. Näinkö? Mikä se korva? Ei puhe. Sen jälkeen tästä sammuttelu, jotain muuta. Katsokaa, että vaatisiko ne tyhjät, mikä se olla. Kyllä. Soidut sammuu näihin ämpäreihin ja sitten laatikoihin ja tuohon sinisen saaviin. Ja poliitin ja sitten kun puolelta vielä meni. Oli hyvä. Sammuttaa vaan. Joo, mä otan koko. Sammuttiin ämpäreihin ja sen jälkeen tuohon. Tää jöystän tekijä. Taidut sammutetaan kunnolla. Varokaa, että te polta omia tai muiden vaatteita. Tuli on vaarallinen lelu. Ämpärit on ihan... Laita tuon ämpärin kautta. Hei! Näin. Jollain saada. Tuossa on noita pahvilaatikoita, niin olen sammuttanut sinne. Vaan sammuttaa ensin. Toidut sammutetaan näin. Pahvilaatikoita on jämät. Oikein hieman. Toidut. Tarvitsis moro. Tuo on
Jusa. Tästä voi laskea sen 400, mitä Yle nyt kerran sanoi, että meitä täällä oli, niin tästä voi laskea sen, että onko tästäkin nähnyt menevän 400 ihmisten ohitteen ja porukkaa tulee ja näin päin pois. Niin, soitut sammuksiin näihin ämpäreihin ja sen jälkeen tuolla on pahvilaatikoita, niin sinne jämä. Ja olla kunnolla sammutettu, ettei sinne mitään. Ei saatu yllätyä. Varokaa liekin kanssa, helposti syntyy vaatteet. Tällainen hetki takaisin. Hetkessä palaa päälle tai ennen. Palaa ihan kiinni. Päivää tilanne. Lunta kiinni. Päivää. No. Tai mitoin. Ei niin. Tämä on siis ilta. Joo, siinä. Uffu. No niin. Kaikki loput soidutkaan sammuttamaan tänne näin, ettei jätetä mitään palavaa. On uusiuslupa. Mitä voi polttaa? Loput soidut sammuttamaan tänne näin. Soidut sammuu, vaikka kaikki väki ei nuku. Hei, voitteko tekin vielä sammuttaa ne viimeiset soidut, ettei vaan käy mitään? Sitten tuolla on pahvilaatikoita, niin niihin vaan ne jämät. Tallustelu alkaa olla päättynyt. Joo, kyllä me nyt sen kautta mennään, mutta puhuin vaan tästä. Nyt on sammuteltu soihtuja ja pääsikö sinä jo lähteä eteenpäin vai pitäisikö vielä valvoa tässä? Ei mun tätä homma kulkassa, mutta kyllä tietysti voi katsoa, että siellä tuolla päässä on asiallista. Mä varmaan käyn siellä. Lähdetään käppäille. Joo. Käännytään hekin toisin päin. Kun sä tolle puolelle. No. Hyvä, nyt oot oikealla puolella, kato, niin mikki on kumminkin. Joo, niin saadaan. Ääri oikealla puolella, ei missään tapauksessa ääri. Päästään tässä STT perässä kävelemään. Vaan se positiivista, että valemediakin tulee paikalle. No, ei. Tämä on se asia. Ne ei pysty laittamaan liveä, me voidaan vetää livenä taas kaikki. Näinhän se toimii. Siinä muistaakseni taiteilija Kukkula. Joo. Mikähän STT omistussuhteet tällä hetkellä on? Mitä? Mikä on STT:n omistussuhde tällä hetkellä? No ei kukin ihan vaan yleisesti kukaan. Pari oli, Hesari taitaa olla aika suurin omistaja. Joo, sano. Joo. Muista Hesari osti noita, oliko sen Turun Sanomilta tai muulta niitä osuuksia. Ja näin se toimii. Ja totuusmedia löytyy täältä YouTuben puolelta, vaihtoehtopuolelta. Vedetään. Siellä on komeen näköinen.
pytinkin pistetäs vähän porukalle näyttiä sieltä. Miltä se näytti tota 612 marssi sen meidän katsomon mielestä? Niin, tässä tietysti aina näkyy vaan sen oman pätkän, missä kohtaa se kulku ehkä on. Että kaikki meni niin. No. Kaikki meni kyllä ainakin mun mielestä ihan hyvin ja ei ainakaan niin missään kohtaa. Ilmeisesti reittiä vaihdettiin, että ei jouduttu menee kohtaamaan sitä vappupallojengiä siellä. Kyllä. Niin se oli vissiin vähän se semmoinen touhu siinä, mutta muuten meni ihan kivasti. Ehkä ne katso siellä, että kun siellä oli se näillä elokapinallisella oli siellä kuulemma tällainen antifasistinen porukka. Että niin, antifasistinen fasismihyökkäys. Ne ehkä ne esti jonkun reiti, joka ne oli katsonut, että se oli epäekologinen sitten. Niin. Että tässä nyt sitten varmaan reitti oli ainakin ilmastonmyönteinen. Ilmastonmyönteinen reitti. Näkökulma. Kyllä. Muuten voisi vaihtaa sillä lailla tuon kamerankin, että näki sitten mut ja Heikin, mutta ongelma on vaan tosiaan se, että näyttöryppä olen sen verran märkä, että, ja puheen ylipäätään, että ei oikein tahdo toimia enää toi kosketusnäytö tässä härveissä. Nyt joudutte katselemaan vain STT:tä. No nyt tulee Suomen lippukin kuviin sentään välillä. Mutta joo, mennään käymään siellä sankarihaudolla vielä Heikin kanssa tässä kääntymässä. Ja sitten lähdetään kohti Suomen punavihreyden ydintä, eli Tamperetta. Kaameusvaltaa ala. Tämä on tämäkin sillä, kun miettii, että Hietaniemen hautausmaatakin, niin onhan tämä niin kuin sieltä. Mitä me tehdään yhdellä Helsingin hienoimmilla tonteilla? No perustetaan siihen hautaus vaan. Mutta onhan kyllä nämä niin hautausmaat aina hienoja paikkoja. On. Mitä Helsingissä, niin kun täällä vielä, mikä on vielä niin hieman hienomman näköisiä sitten, että niin. Hautausmaat verrattuna sitten, mitä naapurista löytyy. On ne sielläkin hienoja. Kyllä. MTV-linjoilla myös. Joo, MTV-haastatteluakin käytiin, tai raporttia käytiin kuuntelemassa täällä meidänkin kanavalla, mutta korjattiin toki sitten MTV:n mestarin kertomuksen jälkeen, että siinä tuli vähän aikaa valitettavasti täällä Suomen suuntakanavankin puolella valeuutisia. Jokseenkin en usko, että äärioikeisto oli pyydetty mukaan tähän soittokulpueeseen. Joo. Niin kuin MTV ystävällisesti kertoi, että oltiin pyydetty mukaan. Tulkaa kiltit. Tulkaa kiltit, pienet nasset. Niin, nassejengi, tulkaa tekin messiin. Joo. Missä on Marko De Witt? En tiedä, onko Marko De Witt ollut paikalla. Epäilen vahvasti, että Makke ei ole paikalla kyllä. Eikö kansallismielinen henki riitä hänelle? Niin. No, hän tekee jotain omia juttuja. Kyllä, ja hän tekee omaa prokkista. Ja eikä aina kerkiäkään varmaan sen. Ei niin. Ja mä itse olin ainoastaan, mä oon ollut, tietysti toi koronavuosi jäi kaikilta väliin, mutta ensimmäisessä kulkuessa mä en ollut sille. Oliko se nyt 2014? Piti olla Oriveren kunnan joulujuhlissa pitämässä puhetta, niin on ihan pakko jättää se välistä. Ensimmäinen 612 kulku. Mä en ole ollut kuin kerran aikaisemmin mukana. Siitäkin löytyy video sitten mun omalta kanavalta, Niko Riekkovaara-kanavalta, niin sieltä löytyy video. Sieltä käykää kaikki tilaamassa sekin kanava tietysti. Niin, vähän kansainvälistäkin osuutta meidän kansallismielisessä marssissa mukana tai kulkuessa. Pitivät. Tämä on monikulttuurinen. Niin, tämä on monikulttuurinen kulkue. Ainakin omien tanojensa mukaan olivat pitäneet siitä, että lunta ja soihtuja, niin oli kuulemma viimeisen päälle ajatus. Lumet ja soihdut samaan aikaan. Joo, ei se ilmastonmuutos nyt ihan sillä niin hirveätä kiirettä ole. Ei ole kyllä se
Johonkin se on hukkunut taas. Jossakin oli näin, että nyt on niin kuin 50 vuoteen niin kuin laimalla nyt sitten lumipeitä. Pallon puolisko. Niin. En osaa sanoa kyllä, mutta mä ihmettelen sitä, että kun mä muistan ne kuvat silloin, kun täällä Helsingissä ostettiin mieltä, että lumet takaisin, että halutaan hiihtää, niin missä ne hiihtäjät nyt on? Siis yhtäkään hiihtäjää ei ole nähty, että ne silloin hiihti täällä keskustassa, kun ei ollut lunta, mutta nyt kun on lunta, niin ne ei ole hiihtämässä. Niin mä vähän odottelin, että missä ne hiihtäjät oikein menee. Mutta olisin toivonut näkeväni hiihtäjä, olisin käynyt kysymässä, että onko vapaa voitelu vai perinteinen voitelu, mutta ei nyt ei ole hiihtäjiä näkynyt. Valitettavasti. Joo. Mä olisin niin toivonut, että hiihtäjät löytyisi täältä, mutta ei hiihtäjä. Missä on hiihtäjä? Tapahtuma tämä ei ollut sukseen. Ei ollut sukseen tapahtuma, joo. Hirveässä, kyllä. Jotenkin mystistä on tämä touhu aina välillä. Ole hyvä kotikunnas vaan, ole hyvä vaan. Lähetys vielä jatkuu, ei tarvittu vielä edes lisävirtaa. Kimpaalista on yksi pallukka vissiin virtaa vähentynyt ja kännykässä on vielä yli 50% akkua, että ei ole vielä hätää niin sanotusti sähkön puolesta. Toki täytyy toivoa, että romut on sillain suojattu, että ne kestää tämän pienen kosteuden, mikä täällä on. No, mutta jos ne hajoaa, niin sitten ne hajoaa hyvän asian puolesta. Joo. Ei maha mitään. Joo. Tärkeä asia. Sitten saa ostaa uuden kimpaalin seuraavassa DJ:ssä on jatkovarsi, sillä pystyy kuvaamaan vähän ylempääkin. Sitten se joutuu sijoittamaan. Olisiko se tyylikkää? Pakko myöntää. Mitäs täällä on? Oriveden PSkin on hyökännyt paikalle. Mitenkäs teillä on mennyt? Varsin hyvin. Nyt oli oikein rauhallinen. Rauhallinen kulku tänä vuonna. Ei kuulunut rumpujen pärinää eikä vasemmiston mölinää. Pärjättiin ilman vappupalloilua tänään kyllä. Joo, pärjättiin. En tiedä, poliisi on ilmeisesti ohjannut ne johonkin ihan toisille reiteille. Niin, mä en ole varma. Mä kuulin tuossa, että ne oli tukkinut sen meidän alkuperäisen reitin ja sitten meidät olisi ohjattu uusille teille. Sehän. Mutta siis tämähän passaa varsin hyvin, että me ilmoitetaan joku reitti. Sitten ne menee, lumihiutaleet menee sitten tukkimaan sen meidän kerrotun reitin ja poliisit menee toista reittiä. Niin, että ei tämä nyt niin kuin huonosti mennyt. Ei, mun mielestä oli oikein hyvä reitti niin, tämäkin. Ja ihan siis sinä, että saatiin olla rauhassa. Ei tarvitse ressata tuommoista mölyäpinoista tiellä, eikä mistään näin. Toki, niin kuin toki he varmaan leimaa tämän taas jonkinlaiseksi niin kuin voitoksi, että oli Paris-verkoston voitto, että me jouduttiin kävelemään jotain toista reittiä, mutta meillä ainakin chatissa porukka puhui tuossa, että Yle oli ilmoittanut, että oli 400 ihmistä meidän porukassa. Tässä vähän enemmän taisi olla. 1500, kun mä siellä toisella puolella, täällä oli 400. Joo. Että niin kuin taas, niin kuin, mä veikkaan, että luvut saattavat olla päinvastoin. Mm. Aika tarkasti kyllä. Mutta tämä ei ole ensimmäinen kerta. Ei, niin, eikä viimeinen. Tälleen vähän niin kuin alakanttiin noita. Se on ihan totta, että aika olla joka vuotinen temppu aina. Kyllä. Tämä näin se toimii. Mutta nyt siitä takaisin kohti Orivettä ja keskittyy eduskuntavaaleihin. Pikku hiljaa joo, tästä lähtee huomenna töihin taas. Uusi päivä ja uudet kujet. Pistäkää Saminkin kaikki somet seurantaa ja Samia kohti eduskuntaa keväällä. Kyllä, ja kiitoksia. Kiitoksia. Palataan ja hyvää itsenäisyyspäivää. Samoin, moi. Moro. No niin, siinä oli Kymäläisen Sami Orivedeltä. Sami on täällä meidän Suomen suuntakanavallakin aina tasaisen tappavaan tahtiin seikkailemassa. Mutta nyt kohdattiin täälläkin. Yllätyksellisesti. Yllätyksiä on maailma täynnä. Mennään kävelemään vielä vähän Heikin perään, mikä Heikki löytääkään itse. Nyt rupeaa porukka tulee jo takaisinpäin. Ensimmäistä on kerran hienosti jo käymään tuolla sankarihaudoilla. Me ei vielä olla sinne asti päästy, mutta kohta päästä. Kattoon tilannetta. Ai ai. Ai, huhhuh. Siellä niitä on. Miettikää.
tanssikentä tulee. Ei ole. Malta Helsingin seurakunta ja kaupunki huolehtinut sitä, että olisi edes lumet lakastu sankarihautojen päältä itsenäisyyspäivän. On se saakeli. Karun näköistä touhua siis oikeasti, kun miettii, mihin tämä maa on mennyt. Että kuinka kunnioitetaan menneitä urhoja ja heidän tekemänsä työtä tämän kansan. Että ei uskoisi, että tilanne on oikeasti tämä. Valitettavaa. Onneksi tämä kynttilät on saatu paikalle. Kynttilät sentään on löytänyt. Joo. Kiitos. Ei jännitty mahdollisuutta mokata. No morjesta, hei. Morjesta. Yritin katsoa, niin oliko siellä vastavierossa? Miki? Ei ole. Morjesta, Petteri. Mitä sä hei? Hyvä nähdä. Viimeinen ei olekaan nähtävä. Ei ole vieläkään. Mitä sä oot? Monesta kertaa sulla täällä? Toinen. Toinen kerta. Okei. Okay. Saadaan Mikikin kuviin tonne vähän. Terve vaan. Terve vaan. Suomen suunta. Vai onko tämä Suomen suunta? Joo, joo. Suomen suunta kanava. Ei, mä otan kaveri selfie. Otetaan vain. Hienoa, että säkin pääsit tänne paikan päälle. Joo, oon mä ollut. Niin saat ollut. Joo, oon mä ollut Olen liikkumatta. Se on vaikeet näin yliinnokkaalle ihmiselle. Jes. Kyllä se tullut. Joo. Ai sulla on kerta. Käy olla tuossa Suomi herää. Kato, tänne on kumminkin se 3 tuntia ajamista Helsinkiin. Se on niin pitkä. Joo, niin se on Se on kyllä kieltämättä. Mennään takaisinpäin. Joo, mennään takaisin tuosta Heikin ja kumppaiden kanssa lähdetään tuuppaan takaisinpäin sitten. Ja... Joo. Tämä on kyllä tosi hieno perinne tämä. Kyllä. Joku viittii järjestää. Kyllä, joo. Nyt on vähän tietysti ollut vähän vähemmän niin viime vuonna ja tänäkin vuonna. Kyllä tästä taas heräilee. Silloin kun mä viimeksi olin, niin silloin oli mun mielestä enemmän väkeä. Joo. Se oli ennen koronaa. Se oli ja sitten se on pikkasen lähtenyt siitä niin kuin vähenee koko ajan. Mutta ei se mitään. Kiitos paranee. Kaikki vähenee. Kyllä ensi vuonna taas on enemmän sitten. Joo. Se... Terve. Kyllä tätä sitten lähtee. Joo, kyllä. Oletko tehnyt koko illan tuossa lähetystä? Joo, siis me aloitettiin 6:00 ja vieläkin se pyörii koko ajan mennään. Mä otin silloin konvoa aikaa. Mulla oli just hankin iPhone, niin mä olin niin tyytyväinen, nyt mä hankin kunnon puhelimen, että siinä kyllä kestää akku, kun Samsungilla on aina vähän ongelmia. Niin se hyytyi niin kuin 1,5 tunnissa se koko akku. Se oli ihan täynnä vielä kaiken lisäksi, mä olin ladannut se. Meillä on 57, meillä on 2 tuntia nyt menty. Joo. Mikään siis samallaan tuollainen kimpa. Joo, kimpaliko toki. Niin. Sekin vähän niin kuin ei oikein toiminut sitä. Ja tämä on pelittänyt ihan hienosti vielä. Akku on vähän niin kuin, tämä on itse asiassa täys vielä omasta mielestään, vaikka tämä on 1,5 tuntia pyörinyt tässä jo. Joo, kyllä. Mutta toki onko viimeinen kerta, kun on näin märkä, niin se on sitten eri juttu. Niin. Se on aina näiden kanssa vähän tämmöistä. Mutta ei mitään, minkä näille mahtaa. Tämä on. Ei mahtaa. Pari sataa vajaa oli parhaimmillaan meillä katsoja, varmaan muilla on ollut enemmän. No nyt ei ollut niin hirveä, oli tuossa nyt pari muutakista striimaajaa. Oli siinä ainakin Miss V ja Junes, ja sitten oli joku kaveri, jonka kanssa mä juttelin tuossa matkalla. Ja... Joo, sitten oli tämä se Pikkokoski armeija, vaan sen kaveri, niin pääsit käyttämään.
Toivottiin niitä ollut kuitenkin joo. On niitä joitain tuossa ollut jo. Sitten valtamediaa käytiin vähän kuvaamassa tuossa samalla, kun ne piti, MTV piti vähän tiedotustilaisuutta tuossa. Joo. Kuulemma kulkueeseen oli kutsuttu oikein äärioikeista mukaan. Okei. Niin, niillä on kyllä aika vauhdikasta settiä aina. Joo, katselin. Siellä oli tuota natsivillasukat. Ja natsivillasukat Iltalehden otsikoissa. Ja on suvertus heti kyllä. Joo, oli joo, aika hyvä. Mullakin kanssa. Porukkaa vaan ilmaantumisen. Kyllä tämä niinku, sillä niinku, huomaa valtamedian touhun, että vähän aikaa kun niiden tekemistä kuvattiin, niin kyllä niinku, huomasi heti, että toiminta on ihan positiivisella mieltä. Tuolla oli hauskoja noin ihmisoikeustarkkailijat. Niin oli joo. Mä kävelin niiden kanssa samaa vatkaa niiden kanssa, tuli tänne aika pitkään. Yksi meidän porukasta kävi kysymässä mitä ne on. Niillä on joku kaksi kurssia, mitä ne kuulemma käysi jo. Eihän ne mitään viralliset, mutta ne otan Amnesty jotain tällaisia. Tätä ihmisiä pyörii täällä. No varmaan se mieti siitä. Niin. Varmaan niillä niin valtio kustantaa tai no ihan tukien kautta tai on niin, no ihan varmasti toimintaa niillä on varmaan. Ja se varmaan hyväksytään jokin työnantajille, kun pitää olla niitä määrättyjä kursseja niin. Käytetään. Se varmaan hyväksytään sinne, että sä oot käynyt jotain kursseja, sä oot kehittänyt itse, niin ihan varmaan käy, että se on. Aika hienoa hei. Mäkin täytyy ryhtyä semmoiseksi. Mäkin. Ensi kerran mä. Joo. Apuraha pyydetään yhdistys. Joo. Se pitää katsoa. Eihän nämä muut anna mitään tukia, se sitä niinku, niin. Hämäävästi laita niinku ihmisoikeussysteemiin niin. Tai joku tällainen vastaava. Niin kyllä. No, mun mielestä on parasta, että kenenkään ihmisoikeuksia tässä maassa tai kulkuilta on voitu sitten niinku periaatteessa kai harkita häirittävä. Joo, ei. Ei niinku, se raportointi vihaisia katseita. Oh. Tämä on kysynyt mikä kanava? Suomen suunta. Okei, ei ole tuttu itse asiassa se. Täytyy tsekata YouTubessa varmaan. YouTubessa, joo. No, right. Kannattaa tsekata kyllä. Mä katselen kaikki selinit vähän aikaa. Joo, okei. Levelikin lähti vissi jo. Se oli se oma kolmille. Jaha. Mä katson striimiä, mutta ei näkynyt vähän aikaa. Mutta mä en huomannut ollenkaan näitä missään. Mutta Miki, palata. Joo, hieman. Niin. Ei sitten jatkosta kerrottaneet, tuli vapautunut päätös. Että ihmisellä mielikuva. Vaikka sitten toi... Vaikka journalistin säännöt, niin ne sanoo sitä, että tämä seurataan loppuun asti se juttu, että tapahtuu. Joo. Se koskee vain silloin, kun on sopiva uutisointi. Niin. Kyllä. Se on vain silloin, ei se. Niin. Joo. Nyt sillä ei ole se minkään. Hei. Tero haluaa olla hänen vielä. Joo, niin on, joo. Hirveästi naapuu. Mulla on Emmella ollut tuossa autosperuus. Sitten ei näytellä. Autolla vanhalla tulee peluikäisesti. Laitanko me tulee takaisinpäin? Ei kai. Tää ei joku. Ruvetaanko me pian? Näissä kautta. Laita kävelemään silleen. Hilja hiivitään. Joo, no, mä koitin sillä mennä nopeasti ohitten vaan. Mutta tällaisen sitten Heikki taas. Jonkun verran on tuttujakin tullut vastaan ja sitten ihan tuntemattomia tullut morjesteleihin. Sitten joku veti mulle ihan yllätyksenä sillä tavalla, että teillä on Yle. Niin. Että Ylen maksama tuotanto on paikalla täällä. Varmaan viittasi meidän Ylen verolla maksettuun lähetysaikaa. Onnistui hööpöttää metsi. Joo, mä lähden sinne päin. Katsotaan. Pikku vipeltäjä. Kirjaimellisesti isänmaan toivo. Isänmaan toivot menee siellä. Mutta siis kun katsoo tota, niin Helsingin sankarihautausmaata, niin mua ainakin harmittaa, että ne ei ole nähnyt vaivaa niin käydä pyyhkimässä lumia tuosta päältä. Joo. Kyllä niin mun mielestä tommoset asiat pitäisi hoitaa kuntoon näissä hommissa, mutta ei näköjään tänään. Ei tänään meillä. Kynttilät on, mutta se on niin vähintä. Tai odottanut ilmastonmuutos tulee. Niinkö, niin on. Niin, ilmastonmuutos selvityy. Muistakaa kaikki tilata, hei kana. Hyvää itsenäisyyspäivää. Vähän huonosti leiritään, tulee luettua kommentteja, kun niitä, nyt rupeaa vähän näkemään noita kommentteja, tuota, mutta ollaan tässä vähän kyllä keskitytty enemmän tähän niitä kulkueeseen ja ihmisten kanssa jutusteluun ja sitten tota, välillä oli toi näyttökin vähän niin paljon täynnä vettä, että ei nähnyt mitä siellä lukee, että kuva vaan kuvattiin ja vedettiin teille
pysyy hyvä, hienoa, Ville heitisin. Tuossa niin, mennäänkö vasemmalle, että onko tämä joku nopeampi reisti sitten vai? En mä tiedä. Mä veikkaan, että saattaa olla tuosta portista nopeampi reisti. Siitä voi mennä kyllä ainakin pihalle. Joo, muistakaa kaikki tilata kanava ja tykätä videosta ja niin päin pois. Ja muistakaa käydä katsomassa Metsin omakin kanava, Niko Riekkovaaran kanava, niin käykää tsiikaamassa sekin ja tilaamassa se. Kyllä. Joo, MTV:ltä otettiin pienet setit siinä välillä. Mites Villellä on? Onko Ville? Mitä mieltä Ville on tapahtumasta? Oliko hyvä tapahtuma? Näyttikö kivalta? Tuleeko Ville itse ensi vuonna vai tyytyykö Ville ensi vuonnakin ohjaamaan vaan lähetyksen? No saattaa olla, että voisi pyörähtää. Mä oon kerran ollut silloin 100-vuotisjuhla. Siitä on jo 5 vuotta aikaa, niin silloin ollut marssimassa. Se on ainoa kerta, kun oli paikalla. Et kyllähän se on ihan hyvä perinne, mutta tämä Kuopio on sen verran kaukana, että aina ei se tiistai-ilta välttämättä. Siellä on meidän opas ainakin. Opat on ainakin täällä, niin mennään täältä. Te olette eksyneet. Olisin mekin eksyneet, mutta onneksi oppaamme löytyi paikalle. Oppaamme seikkukaita on ilmaantunut tänne. Joo. No mitä Seikulle, miltä se reissu näytti tänään? Kannattiko lähteä Helsinkiin? Totta kai kannatti lähteä ja reissu, reissu oli vähän erikoinen. Mulle tuli tuossa pari pikku tehtävää kesken vaelluksen, joten joudun sammuttamaan soihdun ja palaamaan kulkuiseen vasta melkein täällä portilla. Mutta hienolta se näytti myöskin sitten, kun otin kiinni tuota kulkuetta. Sopiko kysyä, mitä sä joudut oikein välillä puuhaamaan? No ei oikeastaan sovi, se on vähän semmoinen juttu, että mä en välttämättä halua kertoa sitä tässä julkisesti, mutta että se oli erittäin tarpeellinen proseduuri. No näin. Ja se jää teille kaikille sinne sitten niin sanotusti salaisuudeksi. Se on salaisuus. Joo, en laule enempää. Tai saa heittää pienillä kiville. Älkää heitäkö, kun mä oon tässä aika lähellä ja hajoo laitteet, jos te rupeatte tykittämään kiviä tänne. Niin. No ei syytä huoleen, täällä on näköjään 5C ja 5B vahtimassa meitä. Että... Ystävälliset herrasmiehet ovat täällä kypärät päässä odottamassa. Ei muuta kuin palaamme. Hyvä. Sitten lähdetään tallustelemaan kohti autoa. Kyllä, ainakin yhtä. No joo, yhtä autoa. Saanko tiedä aika montakin autoa, mutta Joudutaan varmaan tallustelemaan kohti muutamaa autoa ennen kuin päästään sitä yhtä autoa kohti tallustelemaan. Kyllä. Mutta jääkö nyt tässä kohtaa kertomatta myöskin, missä se on. Niin se. Vaikka kyllähän tässä porukalle kohta selviää, kun tässä striimillä mennään. Mutta vähän ennen kuin päädytään autolle, niin sitten me pistellään striimiä täältä poikki ja jatketaan sitten autosta. En mä tiedä, jatketaanko me autosta. Voidaan me sinänsä jatkaa, jos Ville haluaa vielä olla siellä mukana. Niin jos Ville viihdyttää sen hetken. Niin, jos Ville viihdyttää sen aikaa ja sitten jatketaan, niin kyllä se käy sitten toki sillä lailla. Ei tuolta Heikiltä ainakaan juttu lopu. Ei. Niin, eli tästä vielä hetken aikaa tässä autolle mennessä jatketaan vielä tässä. No ainakin vähän matkaa autolle mennessä jatketaan, mutta sitten sen jälkeen voidaan lopetella kyllä. Joo. Porukoilta Paikkahan oli tosiaan Hietaniemen hautausmaa tämä viimeisin, minne tultiin Helsingissä Töölössä. Juu, Hietaniemen hautausmaalla pyöräädettiin tässä. Mitä Ville, kerkesikö sä yhtään lukeen kommentteja, mitä siellä porukka oli mieltä tästä striimistä ja kulkueesta ja näin päin pois? En hirveästi ehtinyt, jonkin verran katoin tässä perusmeininkiä. Ei tässä oikeastaan kauheasti mitään ihmeellisempää. Oikeastaan olekaan perusläppää täällä näyttää olevan. Ja mä kävin tuossa äsken... Mistä Tero nuppi banaaniin sieltä? Piruutta, pistä siitä banaanit. Se on... Ei, se on tämän kanavalla niin kuin se ihan perusjuttu, että ei tulla mainostamaan toisia samaan aikaan päällä olevia striimejä. Se on niin kuin semmoinen perusjuttu tässä tällä kanavalla. Niin... Joo. Eikö tämä olekaan mainosteltu? Ei, tämä ei ole mainostv. Me itse asiassa matkalla otimme siinä pienen hetken, niin kun siinä oli mainostv miet kertomassa tapahtumasta, niin jäimme siihen kuuntelemaan, joten osallistuimme valeuutisten levittämiseen siinä hetken aikaa. Ja älä nyt vaan sano, että vielä olette syyllistynyt myöskin STT-toimittajan kuuntelemiseen. No siihenkin itse asiassa vähän aikaa.
Heikki kysyi STT:n toimittaja, kuka omistaa STT:n, mutta ei toimittaja tiennyt. Ei tiennyt, hyvä aika. STT:n omistaa kuinka ollakaan. Helsingin Sanomat. Helsingin Sanomat konserni, tai siis Sanoma-konserni. Niin. Joo, sitten kyllähän myönsi sen, kun Heikki sieltä kysyi, että olisiko se Sanoma, niin tota, se sitten on siinä. Mutta joo, kuuntelin tota MTVn sepistelijaa siinä vähän aikaa, niin hän sepisteli siinä sitä, kuinka tota, tähän kulkueeseen oli oikein kuulemma pyydetty äärioikeista mukaan. Ai jaa, missähän tämä on tapahtunut? Onko se mahdollisesti ollut varisverkostossa vai missä tämä on tapahtunut tämä pyyntö? Mä en oikein tiedä, ja etenkin mua mietityttää se, että mistä tämä MTVn setä sen tiesi? Mikä oli hänen tietolähteensä tähän? Aivan, eli hän kuuluu siihen äärioikeistoon, joka on kutsuttu sinne mukaan. Kyllä, varmasti. Minulle tämä ei ole tieto tullut, eli ilmeisesti en kuulu siihen. Niin, ei kyllä mullekaan tullut. Että mun käsittääkseni tänne oli ihan yleinen kutsu vaan kaikille, että tulkaa vaan periaatteessa isänmaalliset ihmiset paikalle. Ei sen kummemmin ketään muuta niin kuin eriteltynä. Ei dissattu edes MTVn toimittajia. Niin. Juuri näin, niin tota, erikoista, mutta nämä tällaista ei sussattu. Ei maahan mitään. Elämä on. Joo. MTV ei tosiaan maininnut, kuka oli pyytänyt. Ei maininnut mitään muuta kuin MTV tiesi kertoa vaan tosiaan tämän, että äärioikeisto oli pyydetty. Tämä passiivi on tässä kohtaa jännä muoto. Niin. Mutta tämä on tämmöistä. Kyllähän me tiedetään, että nämä meidän valtamedia puhuu, mitä sylkisuuhun tuo täyttä puuta heinää suurimmaksi osaksi ajastaan. Ei se ihan täyttä puuta heinää ole kyllä, niillä yleensä on joku agenda. No joo, se on toki totta. Ehdottomasti joku suuntima täytyy olla, mitä he haeskelee sillä keskustelussa. Että tota. Mutta oli kyllä hieno reissu taas ja kannatti lähteä kyllä niin sanotusti tänne Helsingin suuntaan. Juu, tämä osoittautuu niin kuin melkein kauniiksi suomalaiseksi maisemaksi hetken aikaa tämä Helsinki tällaisena lumisadepäivänä. Ja etenkin kun tota on tuntee sen kansallismielisyyden niin sen, että täällä niin kun tänään tästä kaupungista hetken aikaa huokui se, tota, että täällä ihan oikeasti niin sanotusti rakastettiin isänmaat hetken aikaa. Ja me käännymme tästä tota, vasemmalle. Ja oikealle. Ja oikealle tietysti. Että ei pelkästään vaturiin mennä, kyllä. Ei, se ei ole hyvä vaihtoehto mennä pelkästään vaturiin. Tasapuolisesti. Tasapuolisuus kaikessa. Olemme keskellä. Siellä on Väinämöisen kenttä. Näkyvissä. Okei. Etutöölö. Nyt olisi talviurheilulajit paikallaan, tuolla aika rauhallista. Tietokilta. Joo, tässä on eri killoilla nimikkopuut. Okei. Ja aina on sillä lailla menee tämä. Kyllä, kyllä. Olisiko te voinut jotain vähän hienommilla tuota systeemillä laittaa kuin tämmöisillä aineutilla lapuilla, jotka on laitettu muovinarulla kiinni? Mä epäilen, että kyseessä on vähän tilapäinen PR-tempaus, mutta luulisin, että tämä on varmaan yliopistohuumoria. Voisi kuvitella, että vihervasemmista. Se sitten teekkarit liikkeellä. Tähän nykyisin, eikö se ole sillä, että on kanssa se yhdistelmä, missä on taidekorkea ja tekninen korkea ja humanoidin yliopisto on yhdistetty. En osaa sanoa, kyllä. Mutta mä ihmettelin kyllä sitä suunnattomasti, miten tämä annetaan olla täällä, koska tässä on kuitenkin muovia. Arkadia, muovinarua ja kaikkea tällaista. Tämä kuulostaa äärimmäisen pahalta näin ilmastoaktivistin näkökulmasta. Muovi. Hieno suomalainen sana muuten. Muuallahan se on kaikenlaista plastiikkia, som du vet, väldigt bra. Mutta muovi, siinä on tämä muovattavuus. Ajatella. Onkohan nyt päässyt unohtumaan semmoinen, että sen hyvä puoli todella on muovattavuus ja siitä pystyy tekemään monenlaisia asioita. Eiköhän. Ja jopa kestoastioita. Kestävämpiä yleensä kuin esimerkiksi lasiastiat siinä kohtaa, jos pudottaa ne lattialle. Niin, jos sattuu pikku accidentum. Täällä me. On täällä takseillakin joku sen täällä liikkuu vielä Helsingissä, vaikka saadaan lukena lehdistä, että taksit vaan tappelee täällä Helsingissä, mutta tänne näköjään vielä vähän liikkuukin täällä. Tappeleehan nyt Tampereen tolpallakin tuossa ratatieasemalla. Mutta mä kuulin villiä juorua siitä tapauksesta, että ne olisivat olleet Helsingin suunnalta tulleita taksin kuljettajat, jotka siellä olivat riihenneet. Ahaa, no se kyllä vähän sovittaisi, koska ennen Tampereella vielä aikaisemmin on hirveästi tämän tyylisiä katutappeluita ollut taksikuskien kesken. Niin. Ja nämä olivat niitä semmoisia Helsingistä, eli Tampereesta katsoen etelästä tulleita ja eteläisesti värittyneitä kuljettajia. No ilman muuta, kun ne kerran etelästä tuli. Niin, kyllä. Kyllä. Ja ilmeisesti päätyneet
Tampereen rautatieasemalle, koska se on varmaan yksi filtkantia tolppia, mistä saa helpolla kyytää, kyllä. Kyytää. Tästä voitaisiin kyytää varmaan. Mihinkä suuntaan me lähdetään? Entäs vielä yksi? Hesassa on kyllä jo tällä hetkellä enemmän lunta kuin Keski-Suomessa, se on ihan totta. Tämä on autoja! Niin. Ei sitten harmainta aavistusta. Mutta kuten olemme monta kertaa aikaisemminkin jo tässä puhuneet, niin olen odottanut edelleen niitä hiihtelijöitä, että missä ne ovat, kun olen nähnyt niitä kuvia, kun ne olivat niin innokkaita hiihtämään, että ihan tiellä, vaikka ei ollut luntakaan, niin piti hiihtää, niin missä ne nyt on ne hiihtäjät? Mä kysyn vaan sitä edelleen, että missä ne nyt on ne hiihtäjät? Mä olen äärimmäisen pettynyt, koska hiihtäjiä ei näy missä. Missä on hiihtäjämme? Voi voi lapsiparkojamme, kun niillä ei ole enää koskaan tuota lunta, missä hiihtää. Niin, mutta hiihtäjät vaan uupuu. Lumi löytyisi nyt, mutta hiihtäjät uupuu. Vai onko käynyt niin, että lapset on kasvanut niin isoksi, että ei enää haluakaan hiihtää? Tai jotain muuta mystistä tapahtunut tässä välillä. Onkohan ne lapset itsensä koskaan halunneet hiihtää? Ja hesalaislapsista mä en ole ihan varma. Se on ihan totta, kyllä. Kotikatti. Joo. Siinä ei ollut ainakaan anglismia. No ei. Ajattelin, että ne lapset tekevät englantia. Joo, talking to me, haan. Yes, man. That means. Mutta tota. Tankeraus. Alkaisikohan se sitten olla pikkuhiljaa kaikille siinä meidän itsenäisyyspäivän 612 kulkue striimi, jollei Villellä ole jotain jutusteltavaa siellä vielä, niin voitaisiin ruveta laittaa niin sanotusti billejä bussiin ja joo, valmistautua Tampereelle päin suuntaamiseen. Ei muuta kuin turvallista kotimatkaa. Lunta autojen päällä tosiaan. Ääriilmiö, joka varmaan ilmaston lämpenemistä. Tällaista se ilmaston lämpeneminen on. Ilmaston lämpeneminen teettää autojen päälle lumihangen. Mystinen ilmaston lämpeneminen. Henrilaasaseella se oli ottanut kuvan Keski-Suomesta, tuosta tunturipöllöstä. Että se oli se oli varmaan tuolla Lapissa ollut niin, tai napa jää. Alkaa sulaa, että se on niin lämmintä, että tunturipöylö joutuu tulemaan jäähdyttelemään tänne eteen. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin voitaisiin lopetella tästä tämän päivän striimiä. Harmi, että vanha legendaarinen grillikioski on mennyt kiinni. Heipä hei. Heipä hei.